Tämä on 2 kuukauden vaellukseni toinen videopäiväkirjamerkintä. Toisen päivän pitäisi sitten olla vähän lämpimämpi. Toisaalta illalla voi sitten ukkostaa. Saa nähdä miten käy, mutta nyt toistaiseksi ainakin on ihan mukava, että kamat on kuivanut. Kello on 11 ja leiri on purettu ja matka jatkuu. Toinen kenkä kastui vähän eilen, mutta huomasin, että näin kyllä pysyy kuivana niin pitkään, kun ei tuu tosta yli. Että silloin kerran, kun tuli tosta yli, niin sitten kastui. Mutta vaihtamalla sukkia kuivuu parhaiten kengät. Sitten laittaa ne vaan kuivamaan tuohon rinkan ulkopuolelle. Sitten mennäänkin pari kilsaa tietä pitkin. Keho päässyt jo vähän tuota vaellustilaan, ei enää huohota niin kovasti ja tuntuu käveleminen paljon kevyemmältä. Ei se vaadi kuin pari päivää. Joo, tässä on siis mun sähkövoimala. Sillä voi ladata suoraan. Mulla on puhelimen ja kameran lisäksi vielä sitten vara-akku 10 000 milliampeeria. Tää toimii niin, että tuo lämpiä vesi, joka pyörittää sitten generaattoria systeemissä, jossa on sitten vielä oma akku. Siinä on myös propeli, joka tekee tänne semmoisen kiertävän tuulen, että pyöräyttää savukaasut uudestaan vähän. Palaa paljon tehokkaammin eikä tuu savu. Kyllähän tää vähän ulisee.
Ja voisi olla isompi toi tulisija tossa, että saisi enemmän puuta kerralla palaamaan. Mutta sitten se olisi tietenkin painavampi. Tämmöstä tästä nyt tuli. Ei mitään kummosta. Pitää päästä kalaa, että saa vähän proteiinia, mutta kyllä tästä energiaa saa sen verran, että jaksaa iltaa asti kävellä. Just sain kamat kasaan ja syötyä tossa. Ja sitten tietenkin alkoi satamaan. Kyllähän se 3 tuntia paistoi jo aurinkoon. Ei voi vaatia enempää. Just mietin tossa, että nyt on sen näköinen paikka, että voisi olla korvasieni. Et ihan mitä löytyi. Tuo näkyy olevan vielä parempi paikka täällä pidemmä. Ei näitä paljon tullut, mutta kyllä noista yhdelle riittää. Saattaa löytyä matkalla vielä lisää. Nyt pitää vaan saada silleensä rinkkaan nää, ettei hajo. Nyt taas paistaa aurinko. Ei ollut ehkä kaikkein optimein reittivalinta taas, mutta ei tästä ole kuin 150 metriä tuohon hakkuu aukealle, jonka jälkeen pääsee sitten tielle kävelemään. Sitten siitä on ehkä semmoinen 1,5 kilsaa lähinnä järven rantaa semmoiseen paikkaan, missä varmaan pistä leirin taas pystyy. Jos pääsis ajoissa, niin kerkeis vähän kalastella siinä ja noi sienet tehdä rauhassa. Taas tietä pitkin vähän matkaa. Tästä pitäisi mennä yli. Ei näkynyt tossa semmosia kiviä, että pääsis helposti loikkimaan kuivin jalan, niin släpärit jalassa mennään. Niin tummaa vettä, ettei yhtään näe, missä tuolla on kiviä. Varovasti vaan.
yhtälänsä, kun menee, niin ei saa astua niiden korkeimpien kivien päälle, koska silloinhan sinne molskahtaa vaan tuonne kivien väliin. Nyt tekisi mieli hypätä tuohon, mutta ei. Lähemmäs. Virkistävää. Aika kovan rämpimisen takana se oli, mutta leiripaikalle päästiin. Tässä on semmoinen varmaan reilu 15 kilsaa yhteensä nyt menty, mutta sen verran soista ja tämmöistä hakkuu aukeamaista maastoa ollut, että aika rankkaa on ollut käveleminen, mutta sitten mennään vaan lyhyempi matka. Huomenna onkin sitten tiepäivä. Kävellään tuohon melkeinpä tämän lammen tai melkein tämä järvi on. Niin toisella puolella siinä menee tie. Ja kävellään sitä semmoinen, olisiko 6 kilometriä. Ennen kuin poiketaan siitä pois. Sitten jatketaan vielä muutama kilometri seuraavaan paikkaan. Mutta ihan hyvä tälleen se jalkojen kannalta ottaa yksi tommonen päivä, jolloin ei nilkat vääntyile ja pysyy kuivana kengät. Mutta tästä nyt varmaan käyn tuossa heittelee vähän virveliä ja sitten noin sienet pitää keitellä. Säälittävän pieni, mutta kyllä tuosta fileet saadaan. Vielä joustava alusta.
Filetti vissiin jäi mökille tai on sittenkin voinut tippuakin jonnekin, mutta pitää varmaan Ilomantsista käydä ostaa uusi. Eipä ne kalastus tai semmonen retkikalastus filetit maksaa kuin jotain vitosen. Enintään 10. Mutta aikamoiseksi säätämiseksi meni ton taisteluveitsen kanssa. Siinä lämpiää Kampstovella ensimmäinen ryöppäys korvasienille. Nähän pitää 3 kertaa ryöpätä ennen kuin niistä lähtee myrkky pois. Sen jälkeen ne on melkein parhaimpia sieniä, mitä Suomen metsistä löytyy. Ruoöpätty nämä sienet ja sesamiöljyä sinne reilusti. Sitten kalat. Ne saa olla ihan fileinä, koska ne joka tapauksessa tässä hajoo. Ja sitten kun nuo alkaa olla kypsiä, niin lisätään kasvisliemi puuttia. Vähän lisää vielä öljyä. Tämmöistä mättöä tästä tuli. Tässä on varmaan 1500 kilokaloria tai jotain. No niin, nyt on toinenkin päivä kävelty. Yhteensä menty semmonen, olisiko 15 kilossaa. Tää on tää maasto, että 15 kilossaa täällä vastaa 40 kilometriä ehkä. Perus semmoisella merkityllä polulla. Ihan niin kuin pelkästään raskautensakin puolesta. Ei pelkästään sen takia, että joutuu kiertelemään ja kaartelemaan ja käyttämään suunnistustaitojaan siihen, että oikeasti pääsee paikasta toiseen. Huomenna sitten tosiaan kävellään tietä pitkin seuraavalle paikalle. Pitää tehdä ylittää tuossa semmonen joki silleen, että se on niin syvä, että pitää mennä siltaa pitkin. Pakko mennä tietystä kohdasta, että tästä menee suoraan tie sinne sillalle, niin ehkä en kuitenkaan rupea tuolla rymyämään, jos suoraan reittiä pääsee tietä sinne. Kyllä tässä kerkeää tuolla metsässä vielä ihan tarpeeksi heilumaan.